Hintaa muistaakseen 310 euroa. No niin, sieltä sinne vaan sitten. Siis ei helvetin perse. Sitten mennään kenkiin. Heijaa, siinä on nämä kengät ja siis mä voin sanoa, että oikeesti Yeezit ei ole sillai, tai nehän on tosi arvostetut kengät. Saanko esitellä? Adidas Yeezy Boost, että voit vain flexata muille kiddoille, koska niillä ei ole rahaa ostaa 350 euron kenkä, tai no ei ole vielä hintaa kuultu, mutta niin mä veikkaan. Viimeisiin kenkiin, viimeiseen lemppariin, ja ne on nämä. Nike Air Force Oneit. Tässä valkoiset. Siinä oli mun suosikit, toivottavasti diggasitte. Vittu. Huhhuhhuhhuh. Toivottavasti piditte. Ootko vittu meemi? Ja pistäkää ihmeessä peukku ylös, jos haluatte nähdä näitä myöhemmin. Tsekataan sitten, mitä mä keksin näiden vaatteiden kanssa. Poltanne. Millaista teeks mitään lookbookia tai... Ai lookbook. Aika omaperäinen idea. En ole kyllä yhdenkään YouTubeja nähnyt tekevän lookbookia. No toisaalta se on kyllä step up niistä kaikista perse-salivideoista. Toivottavasti diggasitte, hypatkaa ja subscribeatkaa, niin me nähdään taas pian. Ciao, ciao, ciao. Ciao, huomasitteks? Ciao! Tuli oikeas kohtaa. Ciao. No niin, heitetään uusi video sit saman tien perään. Ciao. Joo! Hyvästellään heti kun aloitetaan. Käy. Mä en yleensä puhu mistään kommenteista, negatiivisista kommenteista, mitä mä oon saanut. Mä en yleensä, mut tänään mä oon provosoitunut. Video nimeltä mun suosikkeja, mun suosikit, joku tällainen kakkososa, missä mä puhun mun vaatteista ja kengistä. Se kommentin määrä, se paska kommentin määrä, mitä mä sain, oli erittäin iso. Drop it. Ja se näkyy myös peukuissa. Mä teen mun rahat itse. Ja mä saan tehdä ihan mitä mä itse haluan mun omilla rahoilla. Juu, niin saat. Mut pitääkö ei rahan leveillä? Jos mä saan 1 000 000 euroa mun äidiltä, mitä mä en todellakaan saa, mut jos saisin, niin mitä väliä? Raha on kuitenkin vaan rahaa. Se ei tee asiaa tai se ei tee ihmistä onnelliseksi. Ei tuo onnea. Tässä mä maksoin 220 euroa, takin hinta olisi tullut 150 ja hintaa tällä on noin 700 euroa, 310 euroa. Sun ei tarvitse ehkä stressaa sitä, että saaks me nyt laskun maksettua, mutta se ei tee ihmistä onnelliseksi. Se ei tuo rakkautta, se ei tuo mitään, raha on vaan rahaa. Mikä sitten tuo onnea? Koska niin kun mä huomaan, että sun kumminkin elämä painottuu melko paljon just niin kun näihin pointteihin, mitä sä niin kun kiellät tässä tällä hetkellä. Mut siis niin kun sulla on niin paljon videoita.